En sitä olisi voinut aueta sinne puistoon. Kuuluuko sinne? Olisiko se nyt täältä? Luulet, se olisi sieltä päädystä. Jällä. Tää on Jenny. Se pitää aktivoida. Sherry, please listen to me. Sherry. John, I Se kattaa always Sherryä. You don't have to do this. Onhan meillä, mä kävin ostamassa silloin joskus. Se on hyvä pastakastikkeessa, kermakastikkeessa. Buzzing, angry like a fly at the window. Tomaattikastikkeesta en tiedä. I know. Mut kermassa se toimii tosi hyvin. You locked away this memory for a reason. There is only pain here. Pain. And truth. You do not need to suffer either. There is so much more we can do on Cordona, so many others we can help. There is no coming back from this. Niin tehdäänkö nyt vai tehdäänkö myöhemmin? Meillä on ne 3 tehtävää. Eikä se lopeta peliä siihen kuitenkin. No kun me mietin sitä ihan samaa. Ota siihen returni. Kato. I find myself awash in uncertainty. Perhaps now is not the time with so much left to do. Thank you, Sherlock. No ehkä se... Thank you. Some doors can remain closed. Cordona still calls for us, yes. And we will answer. But know this, John. One way or another, we will find ourselves back in front of this door. Unable to avoid... Back in front. Mm. Tai joku niistä tehtävistä, mitä kerättiin sieltä edellisellä kerralla. Kuvia mä en jaksa lähteä juoksemaan, kyllä jos jää viimeiset jutuksiin, niin ne saa jäädä. Tai sitten ota kumpi haluat. Changing Magic. Dear John, let's go some magic hunting. Mä sanoin, että mä haluan tälle sininterihatun jossain vaiheessa. Mä oon vähän pliisu, tai niinku kulahtanut hattu. Ja muisten. Seuraavaksi pitää varmaan ottaa se mustavalkoinen näkymä sit päälle siellä tapahtumapaikalla. Ehkä. Siihen me ollaan kompastuttu monesti, että... Toi niinku ihan naapurina toi. Onhan toi Miten missä tapahtuu? Harbour ja Fair Street. Harbour Avenue ja Thunder. Okei, se on seuraava. Niin siis... Toi, mutta... Mut siinä on kuitenkin all collected, mutta... On, siis mehän kerättiin siitä. Kerättiin, mutta että onko siellä kuitenkin joku lähtö sitten tai vinkki, että miten päästään eteenpäin. Extra! Good actor killed by bad actor. A young Adonis found dead at a depraved party. Nämähän on pliisun näköinen tääkin lehtikakioski. Check the front page. Onko meille tullut, onko ostettu kaikki huonekalut jo? Mä en tiedä. Se voi avata vasta... En mä tiedä. Sisältään kyllä... No en tiedä. Se voi, että meillä on kuinka paljon tekemistä vielä siitä, me luullaan vaan, että se on loppumassa. Katukeittiö. Et sanonut, että me mennään ohi. Mä seuraan. Kato, tässä oli tää paikka. I hope the boy's all right. Let's look around, see where he's gone. Värähti.
Mm-hmm. Ei se kuulu tähän. Tämä on aika usko. No ehkä ei. Kun se ilmestyi silleen tyhjästä. Niin. Mm. Should have known better than to jostle a police officer. Voit kysyä siltä. Eikö taas on se kysely mahdollisuus? Do you know anything about this? Sir, I can assist you straight away. Ei se mennyt sinne, eikö se alaspäin se meni? How do you do? Tuossa selkeästi vähän niin kuin tapahtui jotain. Niin tuli semmosia ääniä. Niin tuli, mutta mä luulen, että se vaan... Ei tässä kyllä näy mitään. Mm. Siinä. Kovin hengästynyt on, kun se on. You can come out. Your pursuer has been intercepted by Cordona's finest. I didn't do. Hey, that's my hat you're wearing. Is I know it? it is. I followed you from your magic stand. Are you okay? I'm fine. You should keep the hat. It makes you look like the amazing Alonzo. He's the best magician around. It never suited me anyway. Is that so? Let me take a look at you. Pududup. Hocus pocus. Siitä sai achievementin, kun piti hattua. Oi joi. Trinket. No en ole ihan varma, mutta se on kyllä aika puhtaisen näköinen, että siinä se voisi olla board riski. Mhm. Kyllä mä sanoisin, että se olisi board riski. Ai mä olisin sanonut street urchin, mutta... Kun ei se ole, siinä ei ollut mitään niinku käsistä, että on työtä nähneet kädet tai mitään sellaista. No joo. En mä tiedä, onko se oikein. You wear your bruises like a badge of honor, a souvenir of your street antics. Your clothes are ragged, yes, but your hair and nails are clean. Niin. Mhm. You're no urchin. This is a rich boy's game, a way to fight off boredom. You made a costume, snuck out from home, and put your skills to the test. Wow, I guess you do know me. Clearly. So, tell me, why did you call that man a liar? Because he is. He told me he's a lord. But no lord has calluses on his hands and sour cabbage stuck in his moustache. Mikä oli hapankaalissa? He caught me with a fist. Nasty bugger. What did you expect? You embarrassed him in front of his peers and he couldn't admit it. Of course he would lash out. You must be careful how you deploy the truth, Dilwyn. It's a potent weapon, as easily turned against the speaker as it is brandished by him. Yeah, well, the truth is what people pay me for. I simply notice things others don't. But I think you know what I'm talking about. Tuleeks Yes, I can do match it too. off? Apprentice.
Induction. No meni tää dialogi nyt ohi. Että niinku, mitä tää niinku, päättely, tai niinku, että pystyy sanomaan ihmisistä asioita, mitä muut ei, niin... No sit se on deduction, mä sanoisin, että se It's vähintään. called deductive reasoning. I happen to be somewhat of an expert in it. I never knew there was anyone else like me. Your abilities come with consequences, Dilwyn. To adults, you're a nuisance. To other kids, a freak. You must learn how to blend in, bite your tongue. But I don't want to blend in. Then they will lock you up. The truth hurts, and the bigger the truth, the further men will go to silence it. Be careful how and when you deploy it. All right. I mean, it was just an amusement. Yes, nothing like a swift uppercut to really pass the time. Perhaps when faced with the monotony of this world, you will find a place in your mind to explore instead. There is little to gain in idle provocation. Varmaan se alempi. Tai alin noista. Alin tai ylin sanoisin. Tai se alin voi... Ei se voi poliisiin liittyä. Incident discourage you from continuing your show. The world needs a little magic these days. Are you kidding? When word gets out, there'll be a queue for me down the street. No way I'm quitting. Good, but dispense with those cheap trinkets. Your mind is impressive enough. And be careful what truths you tell. The show must go on. I'll be famous. Just you wait. Before you go, impress me. What do you see? You're overconfident, as a way to mask your insecurities. You're more vain than you care to admit. And you notice when people notice you. You act like you don't need anyone, because it's easier to pretend you like being alone than to ask for help. You desperately hope to find somewhere you belong. But you never will. Nowhere, no one will ever be enough. And the truth is, you're terrified. You're too smart and too empty inside. You know how dangerous that Kato, saattaa jotenkin poskelle läpsy, jos... Niin. Well, valiant attempt, but alas, you've missed the mark. Oh, really? Well, what does John think? Sherlock, did he just... how? Mä en sano, että tässä tarvitaan vielä rahaa, kun tuli rahaa, mutta eihän se... John hävisi. Se hävisi. Hei. Meni ohi jo. Ai kun niitä kuittaa sen. Olisi tuommoinen tähän viimeksi, kun se olisi hoksannut vaan, että se oli noin lyhkäinen. Meni ohi taas. Meni taas ohi. Ei kun se on. Ei se taida kyllä olla. Tuo ihan tältä puolelta. Taida. Voit se käydä se toisen puolella, kun tuossa on tuonne muut kääntynyt palmu. Eipä tää tänne päin vielä. Ei toi kyllä ole sama Tänne näkö. päin. Niin, mutta tuo palmu on tuolla samalla Joo. mutkalla. Mut se on kauempana tuolta, kun... Tuo on liian kaukana toi. No ei se oo, ei se siitä matcha. Ja sitten tässä näkyy nämä telineet. Nyt ei tommoista ikkunaa. Toisella puolella olisi. No? Toi silta on vääränlainen, tää on kivisilta toi. On tuo kiviseltä. Ja se on kokonaan valmis tossa. On, siis tää on... Laitapa sitä toista puolta vielä. Meni ohi, nyt on kuva eessä. Siellä on tommonen samanlainen aukko kyllä. Jossain on tämmönen samanlainen silta, mutta se on valmis. No en Luulen, että se on joku näistä kolmesta. En jaksaisi juosta niitä nyt kyllä läpi, mutta voit sä katsoa ne sillat nopeasti, jos haluat, mutta näiden etsiminen on vähän tylsää hommaa. Ainakin ehjä. Tuolla on tommonen vänkyrä puu.
On se tää, se on. Toiselle puolelle pitää mennä. Ei pääse siitä. Tää ei osaa hyppiä eikä kiivetä eikä... Ai saatana. Vai pääseekö sinä edes tosta? Sieltä pääsee. Siellä. Sherry, I think we're getting the hang of this. Well. Mitäs sitten? Siellä oli 2 tehtävää vielä. Voi olla vielä jossain lisääkin, mutta me nähdään tuli silleen... Toki se voi aktivoitua vasta tietyssä kohtaa, mutta Tää olisi ollut poliisiasemalla kanssa. Mennään tänne, koska tää on Old Ruinsilla. No. Itse asiassa kummalla puolella me ollaan just oikealla puolella. Yeah. Ei kun mulla just oikealla puolella. Tää on joku pallo tossa äsken taivaalla, mutta onko useampi kuumalla pallo? Se oli Ei Zeppelini. blimppi. Tossa oli blimppi. Ei, anna mennä nyt, no. Ei kun... Täällä oli joku muukin, mitä mä mietin, että se oli se Secret Sea View. Toi saattaa olla. Näytäpä sitä blippikuvaa. Se on tommosen pitkän sillan, katetun sillan kohdalla, että ei se varmaan se on. Mut siellä oli vaan semmonen pallo. No, käännäpä päätä sitten toiseen. Ei kun toiseen. Varmaan näy enää sieltä. Vois että siinä oli vaan se pihapallo, mutta mä en ehtinyt katsoa, kun vaihtuu kuvasta tavara niin asia nopsaan. Mä luulen, että tää on jossain tän tyylisellä tämä. Voi olla. Nyt mä en siitä ohi siitä paikasta, mistä piti, mutta... Ei voi. Jostain sitten takaisin. Mihin sä nyt maat? Takaisin. Otetaan se. Joku meneekö siitä vielä? Meni se tuosta, joo. Good day, sir. Merhaba. Good day to be alive. And by extension, a poor day to take a bullet. Pitäisikö mun ottaa tää hattu pois? Do you know what happened here? Officer said there was a duel, shots fired, and then that fellow took his last breath. Reminds me of last year. So the inspectors have been and gone. Of course. Police don't let an undertaker do his work before they finish theirs. Why are you just standing there? I came to take the deceased to the cemetery, but caught sight of Mother Nature's bounty and had to drink my fill. He won't mind anyway. Let me tell you, friend. Mitä? Sweet sea air, the calming whisper of the waves. It's a salve for all ills. Ja oliko se, että oli joku tosi hieno
maisema ja sitten se You totesi, mentioned että a previous incident. It was in the old city ruins. I remember the deceased was very rich. Front page news, very, very rich he was. But a coin makes a poor shield, as I always say. And who needs it when a view like this is free? Who died? Oh, no, mister. It is not my place to say. Not your place. Nonsense. As you say, he won't mind. Death with dignity, that's all we can hope for, sir. He doesn't need his name out there. We're done. Se on tyhjä se arkku. Oh. Duel. niin, niinhän se sanoi, että Niin. Referee. säännöt on kyllä, että Gosh, how ei... exciting. I always wanted to be a member of a club. I bet you couldn't join. No good at following orders, are you, Sherry? Shut up. Contest then. I shall prove my blind devotion, so to speak, to their inane rules, and you shall eat your words. A case for dueling Webley revolvers. Blank cartridges filled with red wax-covered gelatin bullets. Most assuredly non-lethal, if rather theatrical on impact. Mielenkiintoista. Ne ei oo. The corner of the box is broken, likely from being dropped. Ja se oli, että ne ei ole niinku... Siellä toisella on ollutkin oikeita ammuksia. Do not shed blood at duels. Hmm. Eli nyt jos tulee tappelu, niin ei saa sitten... No. Sillä on hattu. Ei. Tää on aika... Aika räikeä. On. Tää sä mietit. Missä on 1 ja 2? Oh, John. The duelist eventually reloaded his gun, but all the cartridges were filled with red non-lethal rounds. Paitsi, että ei ollut. A blindfold, discarded or lost. Footprint. Millä näihin pääsi? Mustavalkoisella. Joku ei... No. Your opponent was behind you. Se ei ehtinyt kääntyä. Mhm. Joku muu ampui ton. Niin, tässä... Joku niin, tää on kuollut, tää kaveri tässä. This man is no more. He's ceased to be. He's expired and gone to meet his maker. He's a stiff, bereft of life. He rests in peace. You know the rest. Ja Phoenix-lintu. I'll take it. The bullet entered the heart at an angle, implying it was fired from an elevated position. He died instantly. Predictably, the rumors were exaggerated. Sormelleen The sen. blindfold is intact, with both eyes unharmed. No mut sitä se oli, että blind, että... A
A Webley top break revolver. Blank cartridges filled with a wax-covered gelatin bullet. Effectively harmless even at close range, but leaves a nice red splash on impact. Pitäis harjoitella ampumista. Miksi? John, älä This man viitti. is no more. He's ceased to be. He's No kun Katsota kerran sinne piti. rinteelle ylös. maker. He's a stiff, bereft of Pääseekö life, sinne he rests kulkemaan? in Pääsi. peace. You know the rest. Mut sen pääsee sieltä niinku... Ei tältä puolelta. Ei pääse tältä puolelta. Pitäisikö sillä äitsilöllä jutella lisää? I love this place. So Ei. peaceful here, yes. Ei siinä ole juttuakaan tossa Cluessa. Mitä mä en oo löytänyt? Mä et varmaan mitään. Oon mä löytänyt Ei se meni sinne paljon. ylös katsomaan, kuinka pitkään sinne pääsee. Siellä on kuin tuonne liekki tuolla. Niin on. Ehkä tohon pääsee tästä. Sitä mä yritin kysyä, että pääseekö sinne Kyllä, ylös. kyllä. Red stains, relatively fresh. Niin se on ampunut se kuolleeksi julistettu, Niin on. on ampunut sieltä alas. Tai siis ylös. Tai se, joka oli siinä kaverina. And a match revolver. No Koska sekin. sehän oli ampunut. Ne muut ei oo ollut One ampunut. chamber is empty, the others are filled with live rounds. No paskuu. What was that? Siellä on se, mitä tapahtui, Aa. päättelyjuttu. Miten tuohon mentiin? Näin. Mitä on Se on näin? varmaan noin päin, joo. Näin kaatunut. Ehkä tää sitten ampui sinne ylös. Mun mielestä tää niinku vaikutti siltä. Ei. Tää ampui sinne ylös. Niinku just. Koska siellä oli niitä splasheja. Mm-hmm. Mutta eihän se ketään auta. Toi. Nyt kun on nä- vaan 2. Se oli 3. Näissä joskus on 3. Mitä siinä tapahtuu? Tuossa tippuu toi... Mhm. Joo, ei se ole tossa. Tippuu toi laatikko. Varmaan toi. Sitten se taisi olla vielä yksi siellä. Ei kun validate on päällä, ei sit ollutkaan. Kyllä sit oli siinä. Toi on red button. The victim was killed by someone up on the wall. It may have been the referee who took advantage of the duelists while they were blindfolded. This seems plausible, but I must consider all options. What if there was another person here? Uusi. Siinä vieressä oli pallo. Ärsyttävä, kun ei osaa nostaa yhtään jalkaa. Ja kun aina samat pallot. Onko tää nyt, että jos siellä onkin joku muu? Jos siellä onkin joku muu, niin se on Niin, tuossa on ampunut säikähtää. ton. Joo.
Nyt siinä on toi unknown subject. Tai culprit. The victim was killed by someone up on the wall. There may have been someone else here, a fourth person waiting for an opportunity to strike. Me ei ole saatu yhtään collectiblejä. Mä en tiedä yhtään, mitä näissä voisi olla. En mäkään. Eihän tästä tälleen mindpalaseekaan. Siellä on kysely. Sometimes I think beauty can blind you, or you can be blind to beauty, you know? Did he see it all around him, do you think, before he covered his eyes and drew his pistol? The deceased was a member of the Blind Dueling Club, hence the blindfold. Do you know of it? Never heard of such a thing. If you ask me, people ought to open their eyes to the world, not look away. Enough tomfoolery. Give me the victim's name. I told you that's his business, not yours. 2 men duelled, 1 man died. When you hit a rock, stop digging. Niin justiin. Mä en muistanut tommosta En mulla ollenkaan. tullut mieleenkään. Se on varmaan se ylin. Tai siis se... Ei. Tai siis... No joo, katso läpi. What does this have to do with me? Ei se, mikä se nyt on, valitsit sen? Se. What does this have to do with me? Ei sitten. There is more to this case than meets the eye. The victim fell not to his duel opponent, but a hidden marksman in the ruins. Abandon your oversimplistic ideals and tell me the name of the deceased so his killer can be caught. That is wrong, to be sure. Okay, the man's name was Eric von Staub. I heard the officers say that he lived in Scaladio. At last. You may return to your vacant stare. Peilasin. Löytyiskohan toi poliisin arkistosta? Tämähän löytyy. Mut mitä tossa mukaan voinut muuten epäfeilata? No ettei jos kertonut siitä. No ei joo, no siitä. se. Mut ei se jos muuttanut tätä lopputulosta. Key evidence. Collected. Niin, mut ei. Tuli sieltä all evidence. Sätänen. On tän hakea nolue. Mäkin me jotain juopotella, mutta... Se on näissä aina. Löytyykö poliisiarkistoista kansalaisselvityksiä? Ei. Hetkonen, City Hall. Ei, mä oon taas. Miten voi olla näin vaikea poliisiasema? Olisiko jokin poliisimaa edes takaisin? Kyllä. Miksi? No, kun en osaa.
Päivää. Poliisiasemaiheessa. Eikö mä vihdoinkin pääsin sieltä pois? Tää on kyllä ihan hemmetin flamboija tää puku. Asut sinne hattu. Citizens. Scaladio distrikti. No, se on vaan Deathissä ollut. No tuskin se Deathissä vielä on. On se kuollut jo. Se on nopeasti tullut. Varmatko ollut horse accidentissa? Burnett Street ja Bonaparte Street. Mä vähän kiinnostaa, että mitä nämä collectibles olisi ollut. Nyt olisi varmasti tässä vaiheessa pelissä tavallaan pitänyt löytää jo. Voisi kuvitella, että ne on jotain esineitä noissa paikoilla, mitkä ei mitenkään ole spotattavissa. Se pitää mennä vaan viereen ja painaa nappulaa. Niin. Sä täältä etit. Tätä. Old First, City. not first death. Why duel? Front page. Sant. Kuulosti vähän erilaiselta yltä, jos on tippunut. Kyllä. Pakko pistää takaisin paita päälle. Kävi liian lämmin ja nyt sitten tikotti paijan pois. Tuli kuuma, ei kun kylmä. Baskerville Street. Vernet ja Bonaparte. Vaikka to. Siinä on paskat pille. Tässä on Bonaparte ja Werner. Se on tuossa ihan kulman takana. Kannatti tulla tähän ensin. Ei hevonen. Ei. Onko tässä muuten sellaisia torneja? Ei. Neliskanttinen torni, jossa on... Niitä mä oon etitty ennenkin. Oo. Voit saada sitä eteenpäin siinä. Olisiko siinä? Näytti silleen vähän muokatummalta. Se on kysy omat kummalta. Mitä? Jotakin. Ei oliko se kysymys tehtävää edes? Are you able to help me? Sir, I don't know. Try asking someone else. No? Mä sisälle vaan siitä. Miss von Staub is awaiting the police, sir. Perhaps you might visit on another day. Poliisin vaatteet. Mä termin taakse vaihtaa poliisin vaatteet päälle. Jos tää on niin hölmö toi, niin mun mielestä on taas semmonen, että tän sais niinku... Tämmöset niinku sais saman tien niinku ottaa niinku heittää palveluksesta.
Good day, officer. Miss von Staub awaits you in her boudoir. Jeeves, nyt sä petit mun luottamuksen. Mitä voit olla noin hölmö? Good day, miss. I regret to disturb you at this tragic time, but could you spare a moment? Oh, officer. I've been waiting. Is his body still in that horrible place? A horrible place? I should introduce you to the Undertaker. But first, you and I shall get to know one another. But that horrible place. In the morning. Silleen, ajaa. Ride Red Pain. Onks tää ampunut sen? Old Bruce's. Joo. Tää on mun mielestä sisko. Woodward Stains. A victim of beatings. No enpä näistä nyt sitten loppupeleissä. No, Old Bruisas. Recent Bruisa. Look Pallid. Veikkaa, että se onko tuo victim of beatings. I am Officer Holmes. I take it you are Magda von Staub, the sister of the deceased? Oh, pardon me. Yes, I am. My deepest condolences, Miss von Staub. Your brother's body will be returned to you shortly, as I believe the case will soon be closed. Nevertheless, there remain some formalities requiring attention. May I ask you a few questions? Oh, if you must. But I'm unsure if I will be of much help. No, mä pitää kysyä kuitenkin. Do you know if Mr. von Staub had any enemies? Someone that may have sought to do him harm? Enemies? I don't know. He and I did not discuss such matters, and he was rarely called upon by visitors. My brother's only guests were his friendly contests, but I was not allowed to participate. I merely heard it all from my room. Contests? Eric would practice shooting on the patio, and occasionally friends would join him, but I couldn't tell you if they ever argued. Forgive my intrusion, but I must inquire about your bruises. Did you take a tumble? Oh, I have a weak disposition. It is not so bad, but my skin marks more easily than a peach. It is the least of my sorrows. But, Miss von Staub, I can tell you suffered new bruises even before the old ones had healed. I have nothing more to add, Officer Holmes. It is what it is. Richie room. May I take a look at Mr. von Staub's room? His Mä nyt ei taida päästä pois ennen kuin on kysynyt, no ettei voi palata niihin. Onko siinä? Where were you when your brother died, Miss von Staub? I was here painting Eric's portrait. My God, you could have asked the servants. Alas, I needed to hear it from your lips. Me tultiin tähän, mutta onko se toiseen puolelle sitten? Mitä sä nyt etit? Se oli siinä. Niin se just näin. Good day, officer. Miss von Staub awaits you in her boudoir. May I ask you something? I'll gladly tell you everything I know, officer. No niin, se oli siellä. Niin se... Mä tehtiin näillä kuka oli missä, mutta... Toi tyttö pysyi kotona sen päivän.
Eihän tätä avainta valita. Kun se ei varmaan, kun tuossa on näiden ulko-ovi varmaan tää. Niin on. Good day, officer. Mitä sä nyt Is teet? this familiar to you? Officer, you should ask Mitä someone. sä teet? Mä yritän etsiä tota hemmetin avain. No ehkä se... Huonetta. No mene sinne sisälle taloon, eli eteisessä. Miss von Stab. Täällä on mukaan ovia johonkin suuntaan. Tuolla on yksi ovi esimerkiksi. Tai jos sä kattele paikkansa, vaan painat menemään. Nyt kuvitat, että se Tässä on se olisi ollut hyvä ylhäällä. paikka. Look at those vases, Sherry. Bet they cost a fortune. Would be a shame if someone broke them. Me ollaan hävitty se jo. Nyt se on se ylhäällä edelleen, se On. Balkanilta. Mutta tossa olisi päässyt ampuilemaan, mutta me ollaan... Se voidaan katsoa myöhemmin. Tykki. Jos oli linnun kuva, kyllä hevosen kuva. Und es wird am deutschen Wesen einmal noch die Welt genesen. Deutsche Schule. Onkohan se? Tää oli se tuomari. Mm. Nyt kumpi oli velkaa kenelle? Tuomari oli mun mielestä velkaa sille kuolleelle. Sir Barnaby Boddington, 1879. A wealthy man in his 60s. Should be engaged to such a remarkable gentleman. Se oli naittamassa sitä naista jo. Niin oli. Tää on nyt se blind. Club headquarters, 190th anniversary celebration. Aika pitkä ollut. A typical crest for a league or a guild. Anteeksi. Kasassa. German Foreign Office. Se on ollut oopperassa. Se kirja. Mä yritän, mutta ei se niinku... Sä vaan pistää ton tekstin tuohon. Ehkä sinne ei sen enempää. Tätä ei ollutkaan. Vai viime kerralla ei tullut. No ei tehtäviä hirveän paljon olekaan, mutta... Tuo on vaan 2 ainetta. Ekassa on punaisia 3, tai sen yhden pistää 1 lisään, sitten tulee se 4. Sitten jos pistää... Ei se toimikaan niin. Sitten jos on sinisiä 4. Hei, jos pistää tän. Vai? Ei. No sillä se onkin taas ekan saanut. Jos se pystyy vaihtamaan miinusmerkiksi.
Joo, mitä sä pistät tähän lisää? Tähän on 3. 4 sun pitää saada siitä. Niin, että jos mä pistän tähän +1 ja miinus. Sitten vallankumous. Aina paina punaista nappua. Punainen peruuttaa aina. Punainen niinku peruuta. Mä on sulle viime kerralla ihan sama. En mä kato, tiedätkö, että mä en silleen katon näitä, että... No sit jos mässää nappuloita ja miten sattuu, sitten silleen merkitystä. Jos ei painele vaan ummihkästi. Taas. Ummihkästi nappuloita, niin silloin siinä helposti käy niin. Että... Niin käy. Sitten puolen vaihto. Ei kun puolenvaihto on tehty. Eikö okei? No sit +1. Tai siis -1. No niin. Sitten tuolla olisi samalla tempolla saastanut toisen, mutta se on ihan tylsä tapa, mutta silleen... Tässä ehkä voi saada joku auki, jos tekee monimutkaisemmin näitä, mutta... En tiedä, kiinnostaako olla monimutkainen. En mäkään. Sitten mixing board. Ei se edelleenkään vedetä sinne. Edelleen sama tuonne viivaan menee. Varmasti se on ollut hienompikin tapa kuin tehdä tolleen, mutta ehkä se on tehty tommonen tyhmiön versio. Mennäänkö juttelee siskolle vähän lisää? Ja se toinen huone, missä me ei käyty vielä. Oli, ja sitten oli jossain lintuhäkki. No, se on varmaan siellä lintuhuoneessa. This whip is well loved and well used. Not cool. Miksi täällä on lankaa nurkassa? Ehkä se on pehmoleluja. An ointment by a Dr. Herbert. Onko tää nyt se, oliko äsken huoneessa sänky? Oli. Eikö sitten on se naisen huone? Joo. Excellent score. Se on se nainen, on tappanut sen, koska se haluaa mennä jonkun toisen kanssa naimisiin. Eipä meille kauheasti ole muita hahmoja esiteltykään. She covered the locked windows with paintings, but the atmosphere remains oppressive. Sad home for a young woman. Sanot sä sen vielä 3. kerran? She covered the locked windows with paintings. Täällä on vielä 2 kertaa lisää. Sad home for a young woman. She covered the locked windows with paintings, but the atmosphere remained the end and the beginning. Toi on kuva sieltä. Niin on. Ollaan nyt sen... Se on ruoska kädessä. Eiku mikä se? On. Miksi mä en löydä mitään? The black paint looks thick. It's been mixed with something. Eikö siinä kuvassa ole ne jutut? En luules. Siellä on luoteja siellä alhaalla. Tai hylsyjä. The rounds have been emptied. Kyllä se kuulemma luulee, että me löydettiin meidän... Siinä oli Tai. A handsome portrait of Eric. Miss von Staub does have talent.
Gunpowder. Tyynyt puuttuu sängystä. Mhm. Täällä on tyynyt. Tuolla on joku... Mikä tää valkoinen? No se oli se kirja, mitä me ei päästy Siellä oli... Eikö se kirja oli tässä? Se oli tuo ruoska, mikä tuossa on. Joo. Se on kynttilän jalka tuolla. Siinä on mutta... Siinä varmaan tuossa asehyllyssä on. Eikö se ole... Kynttilässä on pallo kanssa? Vai toisella puolella? Ja pöydällä. Onko se vaan kiilto? Se on vaan kiilto, koska niitä palloja ei enää ole. Ei niin. Jotenkin ton putsarin. Mä kysyn nyt tuolta siivoajalta sitä. Siinä oli ihmisiltä. Can you satisfy my curiosity? I'll gladly tell you everything I know, officer. Mä lähti jalan. Eli se on jossain lähellä. Pitääkö käydä etsimässä nyt toi paikka? Käydä tutkimassa. Harjoittele ampumaan niitä. Millä tää ampui? Varmaan liipasimella. En muista ulkoa. Mitäs se ovi siinä? Se tuskin aukeaa. Ei. Oliko se birdcage edelleen? Se ei tullut vastaan. Ei. Se on se birdcagein avain on se siskohuoneen avain. Joo. Sinnehän me ei mitenkään avaita saatu. Ja tänne. Ammu nyt se. Jos sit saa joku saavutus tai joku... Millä tää ampuu? Liipasimella, niin äsken kysyit. Oh, I love it when you're reckless. Were those Limoges porcelain? Mikä se on se 3. sääntö? Niin, tää on shooting skills olisi. You have a keen eye. Well, I suppose it's yours. Next time, shoot with a blindfold. Eikö tuossa pitänyt tulla nyt sit saavutus, koska se... Lähdetäänkö me etsimään ennen kuin me ruvetaan syyttelemään Vai kysytäänkö me tolta tätä, että missä tää on? No voi sitä kysyä. I beg your pardon? Okay. Thank you for your time, miss. On tästä vasta tultu. Good day, officer. Miss von Staub awaits you in her boudoir. No niin, missä tässä lähellä on talo? Aika paljon taloja. No on. Se kysymyksen sellaisenaan oli hieman hassu. Jossa on tommonet 2. Tässä siinä vasemmalla. Eiku toiselle vasemmalla. Toi on toi. Ei. Sinne. Siinähän se on. Might be. Ei se kyllä oo se. Hyvin saman näköinen, mutta ei se oo se. Sä lähit taas juoksemaan katselematta ympärilleen ollenkaan.
Herättää huomioon, että siinä vieressä on sen näköinen talo. Ja sitten nämä ihmiset ei tiennyt mistään ympärillä olevasta. Tuo näyttää sen verran järjeltä tuolta kanssa. Näyttää. Täällä on porttikin auki. Ei se kyllä tää oo. Joo, edusko ihan erinäköinen. Sä vaan meet eikä Se voi kattele. olla takapihalla. On tuossa toi ornamentti tässä etupihallakin. Puhunne. Mä ei kuvan näyttämistä. Se on yksi appelsiini tuossa puussa. Ei aika pois. May I ask for your assistance? I'll cooperate with you, officer. Upper class inhabitants. Southern Grandson Sarau. Oliko se Southern? No ei tästä oikein hirveän paljon etelämmäksi pääse. Niin, mutta se oli Southern. Oli. Southern. Kato sinne, no sä kysyt suoraan, mutta... Mä paljon ympärille kattele, aina voit juoksee johonkin suuntaan. Se edessä olisi vähän sen näköinen. Niin ois. Ei se oo se, parvekin on erinäköinen. Elää tätä lapselta kysy. I'm sorry, officer. I know nothing about that. Lapset on tyhmiä, ei ne tiedä Se olisi voinut mitään. olla upper class. Joo, mutta ei se tiedä mistään mitään. Entäs toi tuolla päällä oleva? Älä tönikuttakaan. Se juoksi itse. Tossa on Siinä on pari. upper class tyyppejä. Do you know anything about this? Of course, officer. Let me tell you. Baskerville Street. Mikä ne oli ne? Jumppaat niitä päässä. Soul Row ja Silent Way. No mut mehän ollaan just Silent Siinä on Waylla. Soul Row siinä alapuolella. No niin. Ja sitten teemme tämmösen. Siinäkö se on? Ei. Tossa olisi poorottu. Tossa on joku tommonen symboli. Muista sit kun sanotaan, että tommonen symboli, niin se on tossa. Onko se symboliluona mitään tappaa? Ei. Ei. Joko tää on Baskerville. Joo. Tässä oli joku paikka. Tiedän kanssa portit auki. Olisiko se se? Siinä se on. Sä saat kyllä ammuskella, jos tulee ammuskelu. Please come in, sir. The gentlemen are waiting for you on the training ground. Down the stairs. No, jos se siinä toisiaan muskellaan, niin...
Übungssaal. Nää on saksalaisia täällä. How often do you think they check the submission box? My application deserves prompt consideration. Sinä... Fancy, not every manor has a custom floor. That is the von Kramkrest, the old Prussian noble family. They must be patrons of the club. Tämä. Bureau das President. Heinrich Eugen von Kram, se on se Mä luulen, että meidän pitää jutella sen kanssa. Sieltä puuttuu piste. Shit. Hetkonen, on kaikki von Krammeja, mutta oliko toi von Krammin se... Se on von Krams Manor. Niin. Täällä ei ole mitään, ei ole enää mitään Ei sinne pääse, kun se John on edessä. John voisi vähän väistää, kuitenkin se on hän on kuitenkin niinku mielikuvitus, että Kyllä tässä tulee tää. It's the killer. Shake it. Get him. it's the killer, eli siis nää tietää, että on joku on Ei vittu. I'm coming for you. Saanko mä restartattua? Mitä toi A tekee? Niin se ampuu vai? Ei ammu Aasta, kun liipasimesta ampuu. Siinä äsken koitse. Eikö noittenkin olisi pitänyt olla, että ne ei ammu? Miten tarvitseeko tässä olla ampumatta niitä? Time to knock this guy out. Niin se olisi varmaan tehnyt ton saman manyyverin uudestaan, kun sä olit niin lähellä sitä. Se on sit sen vasemmassa kädessä, että sun kannattaa mennä siihen vasempaan käteen. Ei se... Mä annan tähdätä tosta käden läpi. Tai siis tolleen niinku... It's all yours now. Go for it. Vasemmalle. X. Ei ihan ehtinyt. I couldn't miss the party. Don't bother moving. The snuff's ready. Rotta meni. Niin niitä on 2. I'm coming for you. No more crime for you until next month. Minkäs ammuttiin Onko sillä jäi käsisuoja? Eikö sillä käsisuoja? Ei. Ei. Se takana on. Mutta joku lamppu voi olla kans. Onko tää käytetty? Ei.
Sulla seuraava. Can overcome the brute now. Sieltä tuli taas yksi. Don't give him the pepper stuff. Se on takana se. No more crime for you until Ei next time. varmaan. Vitsit mä eroan tän, Don't cry, you'll live. tän palveluksesta, kun tää on tällaista tää kaikki. Oho. Siihen ei osunut. Ei. Mitäs toi lamppu? Nyt se olisi. Oh. Toi muuten on toi L, mihin sulla tää käännetään, niin sit sen viereen nappula on se. Niin, että se mihin suuntaan sun pitää kääntää. Ei, koska se on, kun se on ylös, niin se on Y ja äsken oli B, kun se oli vasemmalla ja oikealla. Se tietysti helpottaa tätä hommaa takana. Give him the pepper snuff. Mikä toi on toi pepper snuff nappila? Right shoulder. I must say, Sherry, that was near perfect. Could it be that you're not completely... Mikä tää harjoituksen pointti nyt oli? Mä tiedän. Clever system. Glass crushed underfoot with damp traces still visible. Kohan pitkään. Two glasses with dregs of alcohol. Should I pour us a drink, John? A nice apricot aroma. Marilyn schnapps, I presume. Half full. Varmaan pitää katsella jostain lähimaista. Se musta vakutila taas mitä kaivataan. Siinä on mitä kuvittelet, että käy, jos ammuttaa sokkona toisiaan kohta? Mhm. The same ingredient was used in the dueling revolver's ammunition. All these places are perfectly secluded, ideal for private duels. Mitkä all these places on? Tuossa erota mitään. Tuolla. 5. Häh? 5 nuppineulaa. Yhtään nuppineulaa. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Vähän varmaan huonosti joku näkee. eri värin. Siis ne on kirkkaan punaisia. Oliko mä nythän näin yhden semmoisen. Katsoppa se maalitaulu seinä siitä.
takanasi vasemmalla. Ei siinä ole mitään. Aika vähän suurpiirteinen kulkeessa. Käypä se mustavalkomoodi päällä. Siihen mä oon ennenkin menty, että me ei katsottu sitten täältä niitä. Mä luulen, että se yhden memberin perään pitää vaan lähteä. No kato, siinä on merkki. Mä sanoin, että se ei voi olla kaukana, että se on tässä kulkenut. Koska mä toiseen suuntaan. Kun mä ehdin näkee ton... Niin, sehän voi olla kaksin. Rattaa. Siinä on salaovi. Tämä musta alkoi moodi pois päin. Jos ei sä siellä kato alopaista. Eikö mä tullut täältä? Ei se varmaan ehkä mä tulin joo. Mäpä takaisin sit sinne. Enkä tullut. Koska toi on tossa on toi takan toi. Who the devil are you? I won't go down without a fight. Sherlock Holmes, and if I wanted a fight, you would already be on the floor. Fortunately for you, I'm merely here to ask a few questions. Is that so? Well, come on, pretty boy. How about I fix that nose of yours? Give it a bit more character. Enough. Your compatriots attacked me and I responded. They still have their lives. Onko murtunut joskus toi nenä? True. At least you are not a murderer. Fine, you may speak. Fine. Oho. En ois huomannut minä, että oli. Pitikö tää nyt oikeesti merkitä tää? Mikä merkitään? Toi veritahra. Tää on nyt se Herman von joka oli siellä... From Old Ruins. Mut toi voi olla se tuomari. Niin. Just se. Valpelle 5. Siis molemmathan tossa pitää paikkansa, mutta... Suffers from very poor sight. Se ei ole pystynyt sieltä kaukaa ampumaan sitä. Sitten se on witness. Ja referee. Mut sitähän ne miettii, että onko se referee, oliko se eka vaihtoehto oli se, että se referee on se murhaaja. Oli. Mutta eihän se selkeästi ole se. Tai siis sen jälkeen se oli, että se... Mennään tällä. Joo. So you are Mr. Von Kram, one of the club's best shots, the referee of the deadly duel, and witness to Mr. Von Staub's murder. Incorrect. I am the best shot at the club. Heinrich Vögen von Kram. But how did you know I was there? Your clothes, Mr. Von Kram, the dirt on your trousers confirms your presence in the old ruins. And your jacket features a bloodstain from your attempts to save Mr. Von Staub. That is impressive. It is merely inferential. Now, a few questions, if I may. Be my guest. I have nothing to hide. So, what transpired in the old ruins? Everything began as normal. The signatures, choice of weapons. I checked it all and then blindfolded the duelists. Erich stood to my left and his opponent, Mr. Dorfman, to my right. Before they could begin, the killer fired. And I'm sure it was not Dorfman. Why are you so sure? The sound was different. Not a Webley revolver.
and further away. Missä toi on kiinni toi? The killer must be an excellent shot to What? strike the heart. Varmaan tuossa kauluksessa. What transpired after the shooting? I heard Eric cry out and fall. Mr. Dorfman turned and fired at the killer, but I shouted at him to stop and help. I tried to save Eric, but it was too late. He was gone. I'd like to speak with the other competitor. He left the island. Mr. Dorfman was sure that the killer was after him. He is innocent, I assure you. Indeed, from his position it would be impossible to fire the bullet at such a downward trajectory, but he was a witness. Shame. I don't know what you're talking about. No nää oli sun. You have a nice collection of pistols, Mr. Von Kram. Ah, a fellow connoisseur of firearms. Did something catch your eye? What caught my eye is a missing Lamat. Where is it? Ah, that one. I lost it in a bet. A rare failure of mine. A bet with whom? That's private, Mr. Holmes, and unrelated to your Niin investigation. kato tälleen, että on tommonen blurry. I've never seen this before. No varmasti oot. I can't help you with this. Täällä on vielä jotain. Joo. I don't know what you're talking about. Miksi sä sen otit sen? As it happens, a Lamat 42 caliber revolver was discovered at the crime scene. You said you were missing a Lamat, yes? I did, but my Lamat was a 36 caliber. And you can prove that? My word is proof enough. If I said it, it is true. Ei oo sulla sama pistooli. Sieltähän puuttu myös pistooli sieltä Niin puuttu. veljen luota. Tai sieltä huoneesta. Last year there was a similar incident in which a duelist died. What can you tell me? A tragedy. I shot too well, and my opponent stumbled from the impact. He slipped and fell down the cliff. I regret it all. I have not participated in a duel since. Instead, I only take the role of a referee and supervise the proceedings for safety. I swore that no other club member would die in a duel. Alas, someone else intervened. It seems you owed Mr. von Staub a small fortune. A fortune to you, perhaps, but a trifle to me. Our debts ebbed and flowed. In our next contest, there was every chance I would win it back. Eric was too concerned about all that. Frankly, he often lacked the demeanor of a nobleman. His progressive tendencies could be grating. Mitäs sitten? Sitten varmaan... Tässä ei muuten mainittaa ollenkaan tässä. Jokka. Jokka tuli tänne. Nyt en kyllä tiedä mitä tästä siskoa syyttämään. Can we just get this over with? Tää niinku, kun tuntuu siltä, että tää on niinku... Täällä on jotain, mitä me ei olla vielä löydetty. Your ability to perceive the world can be developed with work and concentration. Recordings labeled in Braille.
how to sharpen one's senses. Addressed to Heinrich von Kram and written with a nervous hand. Arrived just yesterday. That's cool. Ja se löysi. Eerikin jonkun... Aina mä keksisin, jos ettiin se fiancé, mutta ei tällä ole se nimeä ehkä valiko. Ei. Kyllä mä sanoisin, että se on kuule se. En mäkin, mutta... A remarkable tool to conveniently enhance anything. I could use one for my analysis. Älä syytä sitä, ei se ole. Ei. You and Eric were competing for the position of honorary consul, yes? Quite the title. We were, but he stood no chance. Only a true nobleman could take such a role. Difficult for him to contest it now. I need to be elsewhere. Kai se oli sit tässä niinku... Ja sinun tämmönen varmaan sitä kautta. Anteeksi. Pääsit varmaan toista puolta ulos. Niin pääsee. Katso sitä valoa. Katoin. Mut mä oon aika varma, että tänne jäi vielä jotain. Koska tuolla on niinku... Tuolla ei oo all evidence collected. Älä sit mene pois. Ja nyt se puutarha, ei sit varmaan pääse. Eikö se sun taas se edessä? Sinne ei pääse enää. Pääseekö tonne sit? Pääsee. Sinne alas ei. Käy katsopa sen alas vielä. Doesn't appear to be the happiest childhood. Cecilia von Kram with Heinrich, Cologne 1864. Mein Wunder. Kuka se Basti? Lehti oli pöydä. Oli, mutta se oli myös katsottu. No sit varmaan sinne alas takas, jos ei tästä löydä. Vai pitääkö sä kysyä? There must be more you can recall from the day of the duel. I wish. My eyes make me a poor witness, I'm afraid. Yes, your blindness, an affliction since childhood, one presumes. No scars on your face, and you carry yourself with confidence. I'm starting to see your worth, Mr. Holmes. But this limitation developed your other senses and made you an excellent marksman. So, tell me, did you notice anything else? I do recall. Mä mietin, että onko haju. Mä ajattelin, että ääni on sillä, että sä kuulit jonkun mekon kahennan. Came from the direction of the killer. Semmonen niinku... Do you recognize this scent? Yes. This is it. The smell I noticed at the ruins. Where did you get it? Do you know who killed Eric? No man. I need to be elsewhere. Nyt tuli key evidence. Joo, se varmaan tulee all evidence perään. Joo. Siinä on ihan hyvä, että se sulkee niitä paikkoja, missä on katsottu kaikki, ettei... On. No, mutta siellähän on toi täplä. Nyt ei pääse, koska se ei saa hyppiä eikä kiivetä. Eihän täällä ole mitään. Täällä on vaan hupimaja.
No jos ovet pysyy auki, niin sit voi olla, mutta muutenhan nämä pihat on ollut semmoiset, niin ne ei pääse. On. Jos se pysyvä tehtävän ajan pysyy auki, niin silloin se ei voi olla siellä se. Voi sisko, minkä teit? Miss von Staub is awaiting the police, sir. Perhaps Et you oo might visit her another tosissas. Tässä on toinen sokee. Oh. Floral scent. Onko tosta tommonen sen takia, että tonne taakse voi mennä? Vai olla Good hyvin. day, officer. Miss von Staub awaits you in her boudoir. Onks tää seissurokka koko ajan? No, I'm leaving permanently. This place brought me nothing but sorrow. I am sorry. What do you want? I don't understand. Jos meillä. On. Ei kun tarjossa silleen. Jos I don't understand. mikä sanoo se mies siitä? Ehkä se oli One of tuossa. the revolver cases in your brother's room is missing. Do you know where it may be? I'm not permitted in Eric's Don't. quarters. I suppose he must have taken it with him. Se. Missä hitossa se on? I found burnt letters in your brother's room. I believe they were addressed to you. To me? From whom? They appear to be from some of your suitors. Why did you burn them? I didn't. I didn't even know about them. Eric, he never said a word. It seems you and Mr. Boddington were to be engaged. Were you as thrilled at the prospect as your brother? Mr. Boddington is not how I had imagined my husband. But it was Eric's choice. I didn't dare dispute it. Oo. I beg your pardon? Ehkä tosta olisi voinut kysyä toiselta. There is an unfinished portrait of your brother in your room. Beautiful to be sure, but one detail drew my attention. Why did you add gunpowder to your black paint? You entered my room? I thought you were only inspecting Eric's. It is standard procedure, Miss von Staub. Now, tell me about the gunpowder. Eric's art was his shooting, and this painting is my tribute to him. It felt appropriate. We're both artists in different ways. Ah, cute. I think the time has come to be honest with each other, Miss von Staub. I'll start with my confession. I misled you in our previous meeting. My name is Sherlock Holmes, and I do not work for the police. What? I don't understand. In actuality, I was independently investigating your brother's death and came to an unexpected conclusion. How? Why? It was not a tragic accident, miss. It was cold-blooded murder. And I know the culprit. No. Who is he? Nice try, but as you well know, I'm talking to the culprit right now. What? Are you out of your mind? Certainly not. Allow me to explain how you killed your brother. Means of crime. Ei se. Ei tää. Toi. The missing box in your brother's room contained a lamat, the same weapon used for the murder. You stole it to kill your brother. What? No.
Eric was obsessed with guns. I bet he simply left that revolver somewhere else. Yes, it was left somewhere else. The crime scene. Abandoned in panic. A typical feminine response. Naiset. I've never been to that cursed place. Window of opportunity. Nyt en... Olisiko se dueli? Tää. Tai onko se on kyllä tommonen ajan? Vai? You hid behind the wall. Ainakin tuli samanlainen ääni. The others present could have killed Eric. Ei kyllä kauhean semmonen, että nyt meni oikein ääni. Aha. Mr. von Kram is ill-sighted. So nobody saw anything. Your imagination has run wild. Ah, but you forget one thing. A blind man's other senses grow stronger. Mr. von Kram detected a lavender and pine scent. That of your ointment. You're taking the word of a sightless man. This is monstrous. Motiivi. Sitten se naittaminen. Oli. Missäköhän? No onko se sitten tää Burnt Letters? Vai onko se sitten tää? Mä en lukemaan, kun sä metin kovalla vauhdilla. Että... No, luen nyt. Ehkä se on toi. Joo. It is your brother who was monstrous. He was a tyrant and you could tolerate his abuse no longer. Living with Eric was a nightmare, yes. But he was my brother. Now, Miss von Staub, take your time. Tell me the truth. After our parents died, my life slowly became hell. My brother began to humiliate me. Then he became violent. Each day he'd invent a new punishment. Shut my room, burn my paintings, starve me. And without fail, I would be beaten. All visits were forbidden, all contact verboten. Verboten. His caged bird. His pet. When we Sen takia sillä oli se äkkilintu. He sold me to Mr. Boddington simply to earn a place amongst this island's elite. Was that not freedom from your brother? He sold me as a thing, sir. Who do you think this gentleman was? I could not endure more cruelty. Mr. Holmes, I'm begging you. Please don't do this to me. Don't throw me from one cage to another. Saat nyt täpätkus. Oi, tää on kyllä paha. Kyllä mä sen vapauttaisin. No sit jos sä oot niin hellä sydäminen, niin... You have suffered enough, Miss von Staub, but now it is over. Koska se ei olisi saanut oikeutta, vaikka se olisi mennyt päässyt johonkin kertomaan, niin tuohon aikaan vuodesta kuin maailmasta. Niin, no siis sehän on ihan normaalia. Näinhän tapahtuu. Tämä ei päässyt kotiin hupsutyttö. Niin. Miehet puhuu asioista. I didn't expect such kindness. Kindness? No, where the truth reveals injustice, I expect accountability, but in this matter, Miss von Staub, I see no injustice at all. Thank you, Mr. Holmes. Se olisi kiva, jos tälleen, niin kun jos näitä päästäisiin tälleen pälkähästä, niin sitten niin ne auttaisi jossain myöhemmissä tehtävissä.